Morjesta uuteen päivään. Se on 550 day 2 menossa ja puolisen tuntia on jo pelattu. Yksi käsi tulee tässä. Se meni pimeä oolin Q4. Sitten otin S näin, en muuta nähnyt. Olenpa onnekas. Ja kädet oli tosiaan S5 offari mulla Buttonilla, vastustaa Q4 offari UTG:ssä. 40 pp per lärvi meni keskelle, että kädet pelasi itse itsensä, koska oli kuuleri. Hän siis meni pimeänä oolin. Ja näin S:n Buttonilla ja totesin, että se riittää, minä maksan. AJ vastassa. Itellä AQ. 30 pb:tä potta. I already made my decision. I have easy games. Yeah. I don't care. Okay, last one. Väri veto on mua nappi kiinni. Kurvakaasi risti. I need some help. No you don't. Yes, no I you do. Don't. Mine is not a thank you for the match. No se oli ihan kiva startti. 70 kiloa spinnattiin 250 000, kun vähän käyskenteli siinä. Kesti se S5 Q4 ja sitten toi 94 ristiä, kun otin siinä vähän hupsuttelumaksun. Otin siis sen takia, kun meillä on yksi short stacki potissa ja kaksi isoa stackia. Ajattelin, että lähdetäänpä nyt 94 suitilla, niin jos saisi vähän isojen stackien kanssa kolisteltu. Jaha, tepi 40V näköjään saanut finnin. Mut joo, 250 on nyt tauolla ja nyt loppu leitrekki, niin nyt alkaa sitten taas normipokeri. Ja katsotaan mitä tapahtuu. En aio säästellä, pellaillaan. Cool. Oh yeah, I like the first one. Yeah. Pääsen vähän vlogille ainakin. Kyllä. Käännetäänkö naamakin esiin vielä? Ei tarvitse. What'd you say, sixes? I had 6-7. 6-7? Oh. Should I go? We... Yeah. No sit koitan taas yhden käden pelata. Pöydän senioriosaston kaveri avaa. Otan 7. Floppi on akka 9 pieni. Ja värivero menee check. Turni... anteeksi, hän löi. Mä otan. Hän löi 5 kiloa, mä otan. Turni parittaa 9. Hän lyö 12. Mä annan hetkinen. Että ei tää kaveri nyt... Ei käy järkeä, sä et löysi. Kovin monen käden. Mä otan. Riveri kongi. Noni, oli se, että voi hemmet. Kaikki KJ:t ja KT:t tuli maali ja AK:t. Hän check. No mä otan checkbackia. Joku kääntää AK:n. Eli sieltä lyötiin 2 katua, kun ei oo mitään, ja sitten kun osutaan, niin se petellään. Well played. Otko mittasin itteni? Kolme pettasin. S8 ja sieltä tuli kylmänä kongi. Hävisin sen. No sitten on sama kaveri, ketä mä kolme pettasin S8:lla, keni oli se AK, kun mä oli 7. Hän avaa minit, mä oon PPS. Puolustan K9, offarin. Floppi, S10-9 Rainbow. Menee check. Turni, päädään, kuningas. No, mä lyön siihen 17. Vihu ottaa. Riveri. Pling. On nimittäin kingi, eli kongi, eli hulli. Potis on 60. Eikäläinen sai saa siihen 102 000. Vihu ottaa maksumerkit. Smakkailee, miettii.
pyörittelee siinä, laittaa maksumerkit takas pinoon, pyörittelee vähän lisää, menee allin. Aha. No, otin käytännön instafoldin, openfoldaan mun kongi ysin. Vihu rupeaa kääntää kortteja auki, mä säikähin, että se näyttää sen pillin. Ei, hän näytti kurkokympin. Eli sellainen. Nyt oltiin sitten sortti. Excited about you mean? How much? How much you have? About 125. About. Hva tror du han har da? Hva tror du han har? Ponja? Nei, jeg tror ikke han har det da. Da hadde han synet for 129. Men jeg tror han har noen sånne damepar, knektepar. Ja, det hadde snart holdt. Selvfølgelig. Han gjør komfortzonen, han har trengt å bøsse bort dere. Jeg hadde decision på konger, hadde jeg hatt tårn, så hadde jeg mått synne selv. Det hadde blitt så jævlig svært. Jeg tror kanskje jeg hadde vurdert å kaste konger også. Akkurat på. Du har jo bare investert 10 lapper, da. Kaster du så... What the fuck? Ja, där är liknande sajvet. Ja, vi är all in. Det är nog huonoissa voi olla. KQ pitäisi väistää. Sivari on KQ:n kanssa. Isautti sen. Det har inte sett komma. Kaipa jät. No Sivari on voi. Eli omilleni jäi. Tää oli AK. Sagt så nå, kjedeligste tida i turneringen er at... Rundt på deg, ja. Ja. Sitte i båten og vente på riktig spots. Koplassa ollaan ja maksu tuli. Ja, hän tykkää K6, sama mies, joka maksui viimeksi K6. Nyt ollaan mio. Nu kolver ikke trevais all in siste mann. Nei, nei, nei. Nå herppa. Nå herppa. Jag hade inte gjort det med stacken hos, känns det. Det är bara huono pusko, se KQ med pakka. Jävligt bra att ha honom sidan aikoin. Olipas harvinaisen tyhmä lopetus turnaukseen. Oi öljy. Toi kiristää vannetta. No, kuplasin. Iso läjä oli. Ei oo enää. Ja nyt sitten pitää ottaa rauhassa. Rauhassa tästä eteenpäin taas. Meini seuraava, mitä meikäläinen sitten läpsyttelee. Missä me on hissi? Sieltä tuli hissi. Mut hei, se oli tällainen video. Jos tykkäsit videosta, anna tykkää ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!